Mulle giftettiin uusi peli nimeltä Finding Frankie. Ja mä en oo ihan varma, että onko tää nyt siitä kiinni, että mä oon huono pelaamaan, vai onko tää peli oikeesti niin ragebeitti-peli. Mutta mä olin ihan valmis repii hiukset päästä. Sen verran mä tutustuin nyt tähän peliin, että katoin, että mikä se on se playthrough time. Että saadaanko me tää yhdessä striimissä tehtyä. Ja siinä luki 2 tuntia. I don't think it's gonna be 2 hours. I think it's gonna be a little bit more than 2 hours. Otetaan tommoset. Now we're a bunny. Press all the buttons to come. I guess I pressed all the buttons. Alright then. Oh my god. Oh! That was scary. Okay, 3, 2, 1, go! We didn't get very far, did we? No. Amazing. Joo, siis niinku ihan on next leveliä, että ei päästy edes 5 minuuttia tätä peliä pelaamaan. Ja mä kuolin. Mitä jos mä en lähde juokseen, mitä sitten tapahtuu? Alright then. Mennäänkö me tänne? Vai me mennään tänne. Alright. We're jumping crouch while running the slide under object. Mä en kerännyt edes lukemaan mitään. While running, jump and look in the direction of the bar to grab hold. Exactly what I did. Kauanko menee, että päästään tutorial läpi? This could take a while. 2 hours later. Kiitos, Miinari. I appreciate that. I'm glad you can read. While moving forward, press space to jump off each trampoline. You'll be sent toward the next one automatically. Keep facing forward as you go, right? Pitääks mun mennä alkuun? Oh my god. Okei, ei tarvinnut mennä kuin tänne. Yes, okei. Noniin. Okei, se lasketaan. Miten tähän juttuun pääsee? Miten? Okei. Siinä ei tarvinnut tehdä mitään muuta kuin kävellä sitä kohti. Selvä. Complete the tutorial! Yeah! Welcome to Frankie's. Well, thank you. Look for Henry upstairs. Okay, how? Mitä sä teet? Oh, Siellä on yksi! Uskomatonta, että kun mulla ei toimi pää tänään, niin kuin nopeasti me tuokin ratkottiin. Sanonpahan vaan. Pull the lever, Kronk! What did that lever do? Eiku hetkinen, aukesko se juttu nyt niinku tänne vai eikö mä vaan huomannut, että tänne pääs? Did I do a thing? Or did I miss a thing? Missä? Okei, tossa on yksi. Let me doing the things. Let me doing the things. I'm doing the things. Selvä. Yep. Don't know what that was about, but all right.
What's the sound? What's the sound? Why is the sound? What's the sound? No, go away, go away. My God, we're gonna be here a while. Joo, helppo. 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 Minne me pitää... Okei, helppo. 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 Ei tehnyt edes tiukkaa. Okei, ulkona ukkosta. Jos me painataan toi ja sitten me oletetaan, että tää vie meidät tänne. Koska siis miksi se ei veisi meidät tänne? Joo. Mene siitä! Noin. Ja sitten tää pompauttaa meidät. Miksi me tultiin tänne? Okei, teistä loppuu aika. That's fine. Jos me nyt vaan löydettäisiin, missä se yksi on. Ei kai Franki suutunut siitä, että me ei nyt ratkaistu tota ajoissa. Ja se on se 3. Jos näitä on nyt 3. Tossa on 1. Tuolla on 1. Missä se on se 3? Sinistä juttua pitkin ylhäällä pilven päällä. Hei. You may be onto something. Well, that was rude. Oh, wait. This is what you meant. Right, moving on. Ei. Miksi nää pitää laittaa aikarajalla, kun... Ei! Noin, ja sit mä voin... Ui! Noin. Pitäisikö mulla oikeesti ruveta käyttää niitä laseja? Mulla on lasit. Sä oot. Puhelin. Ui. Hyi! Puhelinlangat ei laula nyt. Halo? Okei, ei. Ah, crap. Halo? Ei, eikö mun vielä juosta? Joo. Pitää. Wait, no, hold on. A few moments later. Yes! Victory monsteri. Go up the ladder. We don't go up the ladder. Not yet. I do believe you mean not ever. Thank you. Okei, mikä se avasi? Joo. Guess we're going here now. Haluaa koko ajan mennä kyykkyyn. What's with the creepy music? What's with the creepy music? What the fuck? Ah! Open the door, man! Open the door! Niitä oli 2! Mitä? Niitä oli paljon enemmän! Apua! Mitä niin 5/6? Mitä niin 5/6? Ei, kun siinä oli...
Okay. That's fine. We try again. Fuck off! No niin, ja sitten 1, ei, come on, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Helppo, helppo. 1, 2. Tänne varmaan. Ei, ei. Okay, all is good. I do remember saying earlier that we're going to be here for a while. Yes! Ei me sinne haluttu, kun me halutaan tänne nyt. Joo. Ei. Ei. Oh, what? What? Okay. Joo. It's fine. It's fine. Mene. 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 Ei. Ei. Oh. Totally intentional, not accidental. Come on! We got this! We got this! En tiedä miksi hypätään tonne, mut okei. Oh fuck! Mene, mene, mene! Juokse. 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 Juokse kovempaa. Fuck's sake. Well, that was just stupid. Oh. Mennään reunaa pitkin. Ei me pystytä menemään reunaa pitkin, mutta... mihinkä näistä? En mä tiedä. Toi oli ihan hyvä. Yeah, a bit too close. Get Frankie under control, man. But it was certainly entertaining. You know what? This is actually a good thing. Is it? How so? This area isn't too far from here. You should visit. I don't want to give the duck a visit anymore. Since you said it like that. Hei, tuolla oli joku vilkkuva juttu. Okei, teitä on... Okei. Toimii. Missähän se kolmas? Olisiko se pitänyt etsiä ihan rauhassa? Olisi ehkä pitänyt etsiä ihan rauhassa. Okei, annetaan se mennä. Mulle tulee hirveät paineet, kun se antaa mulle aikarajan, niin me annetaan se mennä nyt umpeen. Ja sitten mä yritän etsiä sen kolmannen ensin. Now hold on. Ei. Päästäänkö me jotenkin... Niinku... Tästä? Päästään, siinä on tommonen. Kalla. Se oli vähän juustotus. Ei se haittaa. Jees, helppo. Helppo. Ovi auki. Ei sitten. Oi. Oi. Hey, don't do that. That's very annoying. No niin, kiitos. Halo? Halo? Älä ammu mua. Noin. I don't believe that actually worked. Well, siis... Get out of my way, duck! Noniin. Halo? Mä puhelin äillä häiritse tilassa, en mä nyt... En posta.
ammu mua. No niin. Right. Turbokeskitys mode päällä. Lock in. Lock. No, this is not locking in. This is locking out. Smash. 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 Noniin. Bombi. Noniin. Don't do this to me. Anna mä nyt vaan. Ei. Anna mä nyt selviyden vaan nyt tästä. Oh no. Ei. Tälle puolelle. Kato, helppo. Ekalla. Why can't we just close doors normally in this game? Why do we have to be so goddamn aggressive? What's with the face? Halo? On sus Ankka. Siis Anka. Hey! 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 Jesus. You okay? Ripanka, I think. Oh, you're very cute now that you're not trying to kill me. Okay, don't know what happened there. We scanned and it worked and we're moving on. I sinne ylös. Yeah, this isn't scary. We are doing just fine, not at all scared or anything. Not at all. Oi. Deputy Duck scan to scan. Okay. Right. Oh, a lever. Nice. It's ringing this phone. I'm sick of it. The ringing, it won't stop. It never stops. Oletko kokeillut älä häiritse tilaa? Do this to me. It hurts. Oletko... Right. Let's find some more phones. Mä arpas soimaan nyt tosi arvostuttava biisi nyt päässä. Nimittäin Hotline Bling. I'm so sorry. You used to call me on your cell phone. Late night when you need my love. I really don't like that song ja nyt se soi mulla päässä. Hello? Hello? Well, I didn't know that was a thing. Ehkä se ei vaan tykännyt, kun mä lauloin. Mikä siis valid. Alright then, I won't sing. Where's bro? Oh, Jesus. No! Stop taking pictures. Stop taking pictures. What's happening? Fuck off! Fuck off! You're not scary anymore, you're just fucking annoying. Mä en edes tykkää puhua puhelimessa. Jos mun ei olisi pakko soittaa näitä, niin mä en soittais näitä. Why? Why would you flash? Oh my god, that was a close one. For what reason? Stupid duck.
I mean, in all honesty, toi oli kyllä niinku oikeesti mun vikaa, mutta stupid dog. Missä se viimeinen on? Siis ei viimeinen, vaan... Tuthan mä... Ei... Byly, se on niinku tuolla asti. Ei. Okei. Hei. Would you look at that? Would you look at that? Ekalla. Escape? How? Mä en uskalla poistua täältä. Oh my god. Jos mä kuolen nyt. Niin. I don't know what to do. 2 hours later. No niin, kato. Ei ollut, ei. Eipäs juhlita vielä. Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone! Kiva olla kiusaajan kaveri. Se oli ehkä ihan oikeutettu. Jeez. Jeez. Mene. Mene. Miksi sä et juokse? Sä juokset. Noniin, hyppää. Hyppää. Ai. Yes. Hyppää paremmin. Noniin, hyppää paremmin. Et saa mua. Sit sinne suuntaan, alright. Running. Juokse, running. Jumping, running. Juokse paremmin. Minne tässä tarvii mennä? Ehkä tänne. Sovitaan, että tänne. Oh my god. Why so many things? Oh my... Okay. A few moments later. Hei, bros! Miksi nopeutuu? Ei oo ikinä tuntunut minuutti näin pitkältä. Oliko se edes minuutti? En mä tiedä, mutta siis tuntuu vuodelta. Apua! Ei, se oli just siinä. Hyp! Come on. Lock in. Why? Miksi joka kerta kun mä sanon lock in, niin sitten tapahtuu jotain hirveetä? Ei pidä sanoo. Okei. Viivon järkyttävää. Tulee. Puolta. Niin. Helppo. Right. Jop. Yksi. Come on. Juokse kovempaa. 1, 2. Miksi se lennättää niin kauas? Tää nyt... Oh, shit. Oh, man. Oh, damn it. Voidaanko me aloittaa tää koko homma nyt niinku, vähän niinku alusta?
Yes. Nyt kun me saatiin toi, niin nää loputhan on helppoja. Noin. Miksi mä sanoin, että tämähän on ihan helppo? Why? Miksi mä manasin itteni tolla tavalla? Okay. We'll just try again. It's fine. Everything's fine. Yay. Okay. Aha, okei. Me tarvitaan avaimia. Selvä. Hei, kato, kun me vedetään tosta. Pull the lever, Kronk. Jump through the rings. Oh, jeez. Noin. Oh, jeez. Not very good. This is ridiculous! Oh my god! Noin. Eiks mä oon hypännyt ne kaikki mukaan? Paitsi tää. Okay, Frank is gonna come and murder me. Joo, just come and murder me. I fucked up. Ah, hei, ei se tullutkaan. I can try again. Okay. Noi. Sitten... Catch the noobs. Miten? How do I catch you? Oh, jeez. Oh no! I feel so bad killing you guys. I don't want to kill you guys. Come on. Ah, jeez. Ei oo helpoksi tehty nyt tääkään. Whip. Noi. 2. Nää. Come on. Noi. Mihin se tulee se laatikko? Ah, okei. Okay. I feel really bad doing that. Miksi niitä tarvii räjähtää tolleen? Onks täällä vielä yksi? On. Ei, tuu tänne! Noniin. Yes. Jeez. Noi. Spavnaaks ne aina samaa paikkaa multa? Ei, niitä tulee lisää. Tänne! Hyi. Hyi. Missä? Se laskettiin voitoksi. Oh my god, thank god. Pitääks mun mennä vaan hissistä takas pois? Takas pois? Mitä? Takas pois. Mene siitä yli! Noniin. Okei. Mennään sit pois. Okei. Haloo? Mitä? Siellä on yksi. Joo. Täällä... Ei... Piru nyt on! Kävitiinkö me täällä jo? No näin me käytiin.
This is gonna be a fucking nightmare, man. Missä se oli se yksi täällä kanssa? Se oli... Mä koko ajan hävitän sen. Mulla oli sama ongelma Popissakin. Et sit mä niinku unohan missä mä oon ja mistä mä tulin ja... Mitä mä teen mun elämällä ja... Niinku... Tää on pahaa. Tää on pahaa. Missä se on? Se viimeinen? Crap. Ei ku... Please let me... Oh. Hei, nyt me unlockattiin tää. Eikö niin? Ja tää... Oho. Ja tää... Joo, noniin. One, two, three, go! Ei. Not even close. Ui. Oh, for fuck's sake. Koita nyt! Miten mä äsken pääsin tohon? Mitä jos mä menen suoraan? Kato, tälleenkin voi tehdä. Saaks mä tän ihan vaan... Fuck. Miten niin en yllä? Noi, helppo. Helppo, helppo. Ei. Milloin me opitaan, ettei pidä sanoa noin? Joo, annetaan sen mennä vaan umpeen. Ei annetakaan. Annetaan sittenkin. Come on, noniin. 1. Noniin, koita nyt. Koita nyt. Yes! Kato, ei toi ollut vaikeet. Noniin. Fan has been activated. That would be these ones. Yes. Noniin. Noniin. What even eliminated me, man? Mikä siellä oli mukaan, mihin mä niinku mukaan kuolin? Jaa, okei. Se koituu ongelmaksi. Koska siis... Oota, pitääks mun tehdä tää jotenkin tälleen? Ei. Tai siis joo, mutta ei noin. Oh, fuck off, man! Fuck off! Ui! Mitä toi niinku teki? Kato. Tuu pilkaseen striimiin niinku yli tunnin jälkeen täällä hihkutaan finali tää etenee. Joo, tossa oli vähän vaikeeta. Kyllä tää tästä. Oh no. Miksi tää kuulostaa siltä, että mun perä juostaa? Halo? One final obstacle. We promise. Yep. Escape the slime. What slime? What slime? No. Stop it! Stop it! Tää on tosi liukas tää pinta. Tää on... Et lyö! Noniin. No lyö. Noin, kiitos. Noniin. Yes. Yeah! I in fact did not escape this.
Okay. That's fine. Noni. Ei. Noni. Come. Yeah. Let me out. Noni, kiitos. Et lyö. Kiitos. Noni. Au, fuck. Noi. Fuck. Ei. Come on. Oh, jeez. Jesus. Mut mua alkaa vähän ärsyttää, että minä olen huono tässä videopelissä. Yes. Fuck. Tuo saman tien kun jää näihin jumiin. Menee. Okei, noni. Right. Kiitos. Run. Keep running. Okei, noni. Ollaanko me päästy näin pitkälle vielä? Uskalla hengittää. Mä menin tästä niin shokkiin, että mä en osaa näitä nyt enää hyppiä. Oh my god. Yes, no niin. Season finale. No niin. No niin, mitä sitten tapahtuu? Halo? Mennään ylös. Oh. Are you kidding me? Good luck. Thanks. I think. Oh, Jesus. Ooh. Ei. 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 Okay. No, don't! No, please leave me alone, leave me alone. Leave me alone. I'm not trying to mess up your game show, man. I'm trying to survive. Wait. On kyllä bangeri biisi, ei siinä. Shit. Okay. Oh my god, this is gonna be difficult. Okay, Envoy. Oh my god. Wait, no. Pilasiks mä tän nytten, kun mä kävelin tosta? Oh no. Oh no. Oh no, I think I might have fucked up. I fucked up.
Jesus, ja siinä oli 18 sekuntia enää jäljellä. Oh, fuck's sake! Duh! Aika lähelle tulit, kaveri, hei. Hyi. Okei. Sitten me vaan tiputaan tän mukana näin. Okei, mutta tää jos me kustaa, niin ei haittaa. Ekalla PTV, jep! Oh. 4 tuntia 24 minuuttia uusi World War. Missä sinä olit, kun Jenski teki se? Torille. Uhuh. Uhuh. Oli kyllä melkoinen. Oli kyllä melkoinen. The clock shows it's time for trouble, but I know you don't mind. We're trading pain for pleasure. Let's fuck up. Siis hyvä peli. Hyvä peli. Mutta todella niin vaikea mulle. Mä en tiedä, onko se sen takia, koska mä oon väsynyt, vai sen takia, koska mä oon huono, vai molemmat. Mutta koetteli. Mutta me päästiin se läpi, ja me päästiin se läpi yhdessä, ja mun mielestä se on niinku ehkä se isoin nyt tässä näin.